Okei, terveisiä täältä Glasgow'n kaduilta. Eilen näillä kaduilla marssi 100 000 ihmistä ilmaston puolelta. Ainakin mulle henkilökohtaisesti tämän COP-kokousreissun huippuhetki aivan ehdottomasti. Kokous on nyt puolessa välissä ja tänään on virallisissa neuvotteluissa vapaa päivä. Eli tämän menneellä viikolla valtionjohtajat on käynyt pitämässä puheita ja julistuksia. Me ollaan kuultu metsäjulistus, hiilijulistus, metaanijulistus. Ne on julistuksia. Niiden pitää vielä muuttua sitoviksi poliittisiksi tavoitteiksi tai lainsäädännöksi, mutta ei ne ihan yhtä tyhjän kanssa ole. Positiivisena mä nostaisin eteen metaanijulistuksen, eli metaanipäästöt -30% vuoteen 2030 mennessä. Tämä on olennaista, koska metaani on itse asiassa hiilidioksidia paljon voimakkaammin ilmastoa lämmittävä kasvihuonepäästö. Joten se, että metaani on nyt keskustelussa ja siitä on saatu jotain edes julistuksenomaisesti sovittua, on positiivista. Eli tällä viikolla on saatu tekniset neuvottelut valmiiksi ja ensi viikolla sitten ministerit kokoontuu päättämään lopullisesta ulostulosta ja loppulauselmasta niin sanotusti tälle kokoukselle. Ja siinä kaikkein tärkeintä on se, että mitkä on ne konkreettiset päästövähennysten tiukentamiset, joihin osapuolet sitoutuu ja mikä on se 2030 näkymä, koska se on se, joka määrää sen, että ollaanko me Pariisin polulla, onko meillä vielä 1,5 astetta meidän mahdollisuuksien rajoissa. Ja paljon on puhuttu näistä puitten istuttamisesta ja kyllä, puitten istuttaminen on tärkeää, ne sitoo hiiltä, ne puhdistaa meidän hengitysilmaa, mutta kun me mietitään, että päästäänkö me Pariisin sopimukseen, niin silloin on kyse päästövähennyksistä ja siitä, kuinka paljon me saadaan niitä aikaan 2030 mennessä. Ja tämä on se, johon tämän kokouksen pitää pystyä tarjoamaan jotain konkretiaa, jotta tätä voidaan pitää onnistuneena. Terveisiä Glasgow'sta!